viimeistä 8 kuukauden kilpailutauko ennen Turkua. No niin, siitähän se lähti kotun huudon saattelemana ja 85 päälle kirkkaasti. Kyllä, erittäin hyvä keihäskisa käydä ja tiukkaa kisaa. Ensimmäisellä meni 86-69. Niin ottaa 8 kuukauden kilpailutauko ennen Turkua. No niin, siitähän se lähti kotun huudon saattelemana ja 85 päälle kirkkaasti. Kyllä, erittäin hyvä keihäskisa käydä ja tiukkaa kisaa. Ensimmäisellä meni 86-69.